wagon na pilsie. Raz tak, że nie ma miejscu, będzie... Będzie raz tak, że nie ma Ollaan sitä tarjolla tämmöistä kullanruskeeta, mukavan vaahtoalua ja semmonen kirpeä rauhanen jeläkylä, mikä meillä vaahto se on. Aisto pikkuun! Eikä ihtes mäkkee, saatana nulikka. Isä ponsi puisen veturin. Pankkiautumaan heilas. Salateissa tuhkattiin, ei ollut aika kyyneliin. Isä saa kestää se kuin mies. Tavallinen. Ei rohkeisuus. Ei huomaa. Ei välitä. Ei väliä. Mä en tiedä kyllä. Tähän maaroutaisen. Iso ero. Se on aivan täysin iso ero. Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kaappaan. Onko nää hirveä pitun dorka? Heitä ihtes mäkkee, saatanan nulikka.
Painu vittuun, saatana! Aika voi. Ei oo! Ei oo! Ei oo!